Mitä ne on ostanut sulle lahjaksi, hä? Mitä? Oi vitsi, kun sitä ei saa auki oikein. Nyt on vähän helpomman paketin tehdä. Miksi näin vaikeita paketteja, hä? Näkyy sitä vähän auttavaa No, kuulepa nyt Tiona. Mäpä vähän jeesaa sua, niin sä pääset kuule lahjamaan. Repät. Mitä siellä on? Täällä on se ite lahja. Otapa sen naruun pois. Täällä. Joo, no nyt lähtee. Hyvä. Mitä ihmettä? Pussi. Okei, mä voin aukasta, kun siellä on pussi vielä, joo. Siellä on luita vaikka kuin paljon. Oho! Älä nyt pullaa, nyt sä saat kyllä itelle sieltä. Oi vitsi kun saat yhden luun täältä, okei. Mitä luita siellä on? Ne on aika perinteisiä. No, sulla on kyllä näitä luita jo. Samoja. No se on samoja luita mitä sulla on jo. Anna sille semmonen vihreä semmoista, niin ei taida olla. Okei. Hyvää joulua, Fiona! Hyvää joulua! Täällä!